hyvä, jos sä pystyt viemään ja hakemaan Joni. Mä pystyn kyllä viemään Santerin, mutta mä en oo yhtään varma, eiks mä hakee sitä? Hei! Eiks me olla sovittu, että täällä ei kiipeillä? Kai sä sitten viet Jonin illalla treeneihin? Joo. Varmaan joo. Katsotaan sitä vielä. Moi! Miksiköhän mä en saa koskaan mennä pyörällä kouluun? Vitsi tuolla pihalla paljon autoja. Niin, ja Janne Faijamel käy mun päälle. Joni, miten sä oot nyt taas myöhässä? No koska joudun istumaan mutsin kyydissä ruuhkassa joka päivä. Isä ei ollut koskaan pitkään ruuhkissa. Mikä tässä on tervi? Mä haluun välkälle. Kauan täällä pitää vielä istua? Mä en jaksa enää. Koitas hei nyt Joni jaksaa vielä puoli tuntia keskittyä. Santeri, ei tällä sisällä. Joni, meillä on kuin vartti aikaa. Joni, syö nopeasti. Tule sinäkin syömään sieltä. Okei, silloin liikkuu vauhtia! Ei jäädä pyöriä sinne nurkkiin! Ja vauhtia! Ykkönen sisään! Nopeet painot! Vauhtia! Kaksi kiekkokontrolli pidetään koko ajan! Hyvä, liikkuu! Ja ykkönen vaihtuu! Hyvä! Hyvä sieltä vaan! Onks mä oikeesti niin huono, että mä en pääse ikinä pelaa? Et jää nyt pelaamaan kun sataa. Ja kun mennään hissille. Mitä sä oot tehnyt tänään? Mä oon pelannut lätkää koko päivä. Niinpä. Pienet valinnat ratkaisevat.